suuren talon kellarissa, sokkeloissa, komeroissa, nurkissa ja onkaloissa, varjoissa ja pimenoissa. Jotain jännää tapahtuu, äänet kauas kantautuu. Siellä asuu hiirtä kaksi, jotka kohta tutummaksi tulee lasten tuntemaksi, juuri nämä hiirtä kaksi. Pian he kaikki tietävät, mitä hiiret tekevät. Juuso ja Hupi hiiri olivat hiiriä. Juuso oli saanut nimensä siitä, että se piti paljon juustosta. Mutta kun hiiren nimen piti sentään erota juustosta, tuosta syötävästä paikallaan möllöttävästä herkkupalasta, tuli hiiren nimeksi ihan helposti Juuso. Vain yksi T-kirjain jätettiin pois. Juuso se rakastaa juustoa, juusto kun kasvattaa luustoa. Parempaa löy ei päällä maan kuin juusto, juusto vaan. Juuso tuo hiiristä toinen on, nälkä on sillä niin mahdoton. Vatsansa täyteen kun vain se saa, ei muuta tahdokaan. Hupi hiiri taas oli saanut nimensä siitä, että se aina keksi hassunkurisia kujeita. Näille kepposille kaikki nauroivat makeasti. Lisäksi se oli innokas kellarin tutkija. Hupihiiren mielestä jokainen kolo oli tutkittava ja tarkastettava perusteellisesti. Kerrankin se oli joutunut jännittävään tilanteeseen hissin konehuoneessa. Se oli ollut juuri tutkimassa suurta hammasratasta, kun kone oli yhtäkkiä alkanut käydä. Eihän se tiennyt, että hissit ovat vaarallisia kapistuksia hiirellekin. Hupi oli vähällä jäädä rattaan ja seinän väliin. Hupi hiiri taas on rohkea ja raisu luonnoltaan. Aina valmis on se paikkoja vain hieman tutkimaan. Monta kertaa näyttää siltä, että hullusti sen käy. Mutta nokkelu sen pelastaa, ei vaaraa kohtaan näy. Paljon kellarissa sattuu, mistä koskaan kuule et. Joskus nähdä voit sä jäljet, kuule pienet askelet. Hupi hiirtä niistä töistä melkein aina kitä saa. Hän on puteliaan pikku hiiri päällä tämän maan. Nytkin Hupi hiiri vilisti kellarin käytävässä. Se löysi suuren komeron. Siellä oli kummallinen putki. Putki oli kiiltävä ja kierre korkilla suljettu. Kylläpäs. Onpas kaunis kapistus. Sen sisällä mahtaa olla ihmeellistä ainetta. Tämän minä vien heti kotiin. Saamme sen varmasti yhdessä Juusoveljen kanssa auki. Mahtaa Juuso hämmästyä. Putki oli raskas ja liukas. Siitä oli niin vaikea pitää kiinni. Hupihiiri oli kuitenkin sisukas. Ja niin raskas putki siirtyi hitaasti, mutta varmasti kotiin päin. Äkkiä Hupihiiri pysähtyi. Se tunsi viiksi karvoillaan, että joku tarkasteli sitä. Kukahan siellä on? Ei ainakaan Juuso, sillä hänen tapanaan on vetäistä hännästä. Olisikohan kellarivarastossa asuva suksisauva lähtenyt nurkastaan? Eihän ne suksisauvat pompi pitkin käytävää. Omituista. Kukahan siellä on? Hupihiiri päästi irti putken. Ja kääntyi hyvin varovasti askel kerrallaan. Yksi. Ai. 15.
Nyt Hupihiiri oli kokonaan kääntynyt. Se näki edessään itseään paljon isomman mustan olennon. Hupihiiri pelästyi. Sen sydän melkein pysähtyi ja kello pysähtyi ja aurinkokin varmaan seisahti paikalleen. Ei! Ja outo olento tuijotti mykkänä Hupihiirtä. Vihdoin Hupihiiri rohkaisi mielensä ja kysyi. Kuka sinä oikein olet? Etkös tunne minua? Kaikki minut tuntevat. Minä olen talonmiehen kissa ja nimeni on Missä ja kuka sinä olet? Minä en ole sinua ennen nähnytkään. Minä olen Hupihiiri ja asun tässä kellarissa yhdessä veljeni Juuson kanssa. Pikku Missä oli kaupunkilaiskissa. Talonmiehen oma. Eikö se ollut ennen nähnyt hiiriä, koska se oli syntynyt ja kasvanut kaupungissa. Se kyllä tunsi omituisen värähdyksen katsoessaan hiirtä, mutta se ei osannut selittää itselleen, mistä se johtui. Se ei oikein tiennyt, pitikö sen ruveta leikkimään vai olisiko sittenkin viisainta pötkiä pakoon. No eipä ollut Hupihiiren laita kummemmin. Sen pienet jalat melkein vapisivat. Kissan vihreissä silmissä oli jotakin pelottavaa. Karkuunkaan Hupihiiri ei uskaltanut lähteä. Silloin saattaisi tuo kissa Missä vai oliko se nyt Missä kissa, vaikka suuttua. Tiedätkös, sanoi Hupihiiri vihdoin. Minä olen hirveän voimakas ja rohkea kanssa. En pelkää mitään, en edes sinua. Olen tämän kellarin vahvin hiiri. Minä olen myös voimakas, sanoi Missä. Enkä minä pelkää, katso vaikka. Missä loikkasi korkealle ja putosi pehmeästi tassuilleen. Hupihiiri ei tahtonut olla kissaa huonompi. Se juoksi äkkiä Missän jalkojen välistä ja palasi paikalleen. Siinä se pörrötti niskakarvansa ja irvisteli samalla tavalla kuin se oli nähnyt rikkinäisen kengän tekevän. Ja vielä murisi. Katsos! Näin minä juoksen. Katsos, näin minä murisen. Kumpikin oli nyt antanut mielestään hyvän näytteen rohkeudestaan. Kumpikin mietti ankarasti, mikä toinen oli olevinaan. Yhtäkkiä Missä astui askeleen eteenpäin ja sanoi. Minä olen niin hirveän rohkea, että voisin vaikka syödä sinut. Ja minä sinut, sanoi Hupihiiri. Sekin astui askeleen eteenpäin. Siinä ne nyt seisoivat kumpikin vastakkain. Ja ne katsoivat toisiaan julmasti. Molempien sydämet ihan pamppailivat. Kumpikin tunsi itsensä maailman voimakkaimmaksi. Ja kumpikin pelkäsi vallan hirmuisesti. Juuri kun vekkulit olivat aikeissa ruveta syömään toinen toistaan, putosi. Katosta pala rappausta. Ja voi! Miten Missä pelästyi? Se juosta vilisti pitkin kellarin käytävää ylös rappusia ja päätyi viimein talonmiehen sängyn alle, kammarin lattialle. Kyllä muuten oli. Oli siinä muuten kummallinen otus, mietti se hiukan nolona. Kun rappaus putosi katosta, Hupihiiri aivan jähmettyi paikalleen. Se sulki silmänsä ja mietti. Alan nyt syödä. Sitten on minun vuoroni. Kului hetkinen ja kului vielä toinenkin tovi. Ei tapahtunut mitään. Hupihiiri aukaisi silmänsä. Eikä missään näkynyt missään. Kun Hupihiiren hengitys oli tasaantunut ja sydän alkanut taas läpättää tavallista hiiren vauhtia, se pöyhisti rintaansa ja sanoi hiukan mahtavasti. Olipa se aika pelkuri, mutta kovasti se polkaisi lattiaan lähtiessään. Ja sitten Hupihiiri alkoi nauraa. Suuret kyyneleet vain valuivat pitkin karvaisia poskia. Kun se oli aikansa nauranut, se muisti jälleen
putkensa. Ihmeellisen kiiltävän putkensa. Ei kai se mokuoma vain vienyt putkea mennessään. Minun putkeani, välähti se mieleen. Mutta ei, siinä se oli putki. Yhtä kirkkaana ja kauniina. Hupihiiri tarttui putkeen ja lähti kiskomaan sitä. Yhtäkkiä rupesivat hupihiiren jalat liukumaan. Se kaatua mätkähti mahalleen putkensa viereen. Liukastui. Joku oli tullut pesutuvasta ja läikähtänyt saippua vettä lattialle. Hupihiiri yritti nousta seisomaan, mutta liukastui taas. Yhä uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Mikä nyt neuvoksi? Silloin hupihiiri muisti komeron, josta putki oli löytynyt. Siellähän oli pätkä vahvaa narua. Hupihiiri pinkaisi hakemaan narun pätkän, sitoi sen putken ympärille ja kiskoi putken liukkaan paikan ylitse. Siinähän se kulki oikein hyvin. Ja pian hupihiiri pääsi kotiin. Sen kotina oli vanha lipasto. Ja kun se tuli lipaston luo, huusi se kovalla äänellä. Juuso! Juuso, hai! Tule pian auttamaan, olen löytänyt kauniin kapistuksen. Tule auttamaan, että saamme sen kotiin. Hiiripojat kiipesivät kotinsa ovelle. Heidän kotinsa ovi oli oikeastaan vain lipaston laatikon nurkkaan nakerrettu kolo. Hiiret kiskoivat hampaat irvessä raskasta putkea ja saivat kuin saivatkin sen vihdoin sisälle. Ponnistus oli ollut niin ankara. Hiiret tulivat hirveän väsyneiksi ja niin ne heittäytyivät hetkeksi pitkälleen. Sitten ne aukaisivat putkilon korkin. Eivätkä ne aukaisseet sitä niin kuin kierrekorkki yleensä avataan kiertämällä. Ei, se olisi ollut aivan liian vaikeata. Hiiret nakersivat ja nakersivat. Nakersivat yksinkertaisesti korkin pois. Ja putkesta pursui ulos hiukan aivan kummallisen näköistä ainetta, jota hiiret tarkastelivat uteliaasti. Lakua! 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 Ensin Juuso maistoi sitä, mutta sylkäisi äkkiä kaiken pois. Hyi kamala, minkä makusta ihan suuta polttaa kauheeta! Hupihiirtä suututti kovasti. Vai sillä tavalla Juuso teki, vai teki se sillä tavalla? Lakun kanssa. Taitaa olla hiukan kateellinen. Niin. Eihän putkessa voi olla mitään pahan makusta, koska se on niin kauniskin. Sitten hupihiiri nuolaisi itse täyden kielellisen putken suulta. Se alkoi arvostelevan näköisenä maiskutella. Ja hetkeltä sen ilme muuttui yhä hämmästyneemmäksi. Lopulta sen suu painui päättäväisesti kiinni. Mutta vain hetkiseksi. Sillä kyyneleet alkoivat virrata pitkin sen poskia. Ja se sylkäisi kaiken pois. Hei! Kauheata ja suutani kirveltä. Lakua! Että pitikin olla pahan makuista. Hei olkoon! Kun hiiriveljekset rupesivat sitten nukkumaan, ei hupihiiri saanut unta pitkään aikaan. Se vain kierteli ja kaarteli putken ympärillä. Että kehtaatkin pitää sisässäsi sen makuista ainetta, että kehtaat. Minä kun niin pidin sinun kirkkaasta pinnastasi. Aikansa kuljeskeltuaan hupihiiri istuutui putkelle. Silloin sen katse kirkastui. Putkihan oli pehmeä. Ehkä sillä voisi nukkua. Samassa hupihiiri heittäytyi putkelle ja nukahti ihan heti. Varhain seuraavana aamuna hiiriveljet lähtivät ulos. Voi salamanteri! Huppi! Mikä sinun oikein on? Sinähän olet ihan musta, huudahti Juuso. Mustako? Päivät nähdä näkyy ja keskellä kirkasta päivää. Mehän ollaan harmaita hiiriä.
sitten mukaan, sanoi Juuso. Ja Juuso vei veljensä peilin luokse. Sen peilin, joka ei voinut nähdä itseään. No katso nyt, kyllähän se peilikin kertoo sinulle totuuden. Näethän sinä sen sieltä. Ja aivan oikein. Hupihiiri oli musta. Se oli yön aikana muuttunut mustaksi hiireksi. Eihän se voinut tietää, että se oli löytänyt kenkävoideputken, jossa oli mustaa voidetta sisällä. Putki olikin tyhjentynyt yöllä Hupin nukkuessa. Hupihiiri oli kierrähtänyt lattialle ja siinä mustannut itsensä kokonaan. Ensin Hupihiiri oli kauhean nolo. Sitä melkein itketti. Mutta pian sen iloinen hiiren mieli jo nauroi. Se hyppäsi korkealle ja kiljahteli. Hei! Olen nyt musta hiiri. Eikä missä kissakaan tunne minua enää. Hurraa! Musta hiiri! Musta hiiri! Hurraa! Ja nyt saat kuulla kaikki laulut uudestaan. Ja voit itse laulaa mukana siskojesi tai veljesi tai kavereittesi kanssa. Vatsansa täyteen, kun vain se saa, ei muuta tahdokkaan.
Näin se päättyi tämä seikkailu. Mutta Juuso ja Hupihiiri löytävät yleensä yhdessä hiiren hännän vilauksessa uuden ja vielä hassumman. Jos haluat kuulla lisää näistä iloisista vekkuleista ja tulla mukaan uuteen seikkailuun, niin teepä näin. Käännä kasetti ja kelaa se ihan alkuun. Siellä ne odottavat sinua, hiiriystäväsi. Suuren talon kellarissa, sokkeloissa, komeroissa, nurkissa ja onkaloissa, varjoissa ja pimennoissa. Jotain jännää tapahtuu, äänet kauas kantautuu. Siellä asuu hiirtä kaksi, jotka kohta tutummaksi tulee lasten tuntemaksi, juuri nämä hiirtä kaksi. Pian he kaikki tietävät, mitä hiiret tekevät. Hupihiiri oli taas lähtenyt seikkailemaan kellarin käytävään. Nyt juuri se seisoi saiturin kellarikomeron oven edessä. Oven sulki iso musta riippulukko, joka mulkaisi jokaista ohikulkijaa. Hupihiiren oli jo monta kertaa tehnyt mieli käydä tutkimassa saiturin kellarikomeroa. Mutta lukko oli ollut niin pelottavan näköinen, että Hupihiiri oli uskaltanut vilkaista sitä vaan nopeasti ja sitten se oli kääntynyt takaisin ja keksinyt itselleen jotakin muuta tekemistä. Lukko ei ollut milloinkaan vaivautunut sanomaan mitään. Se oli vaan mulkoillut ja tuijottanut Hupihiirtä ja naurahtanut lyhyesti ja mahtavasti. Sulkihan se saiturin kellarikomeron oven. Ja siitä lukko oli hyvin ylpeä. Minä vahdin tässä ja kiellän, kukaan saa nyt tulla, ei. Minä sen nyt kaikki tiedän, kukaan pääse ei ohitsein. Lukko oven vartija turhaan häiritä ei saa, olen lukko saiturin. Minä rosvot pois täältä estän, minä valvon hallitsen. Minä iskut ankarat kestän, minä uhkaan ja kolisen. Lukko oven vartija turhaan häiritä ei saa, olen lukko. Saiturin. Juuri tänään Hupihiiri oli tavallista rohkeampi. Olihan se nyt musta hiiri. Kiiltävästä kenkävoideputkesta tullut musta aine oli värjännyt sen ihan pikimustaksi. Eikä kukaan voinut tuntea Hupihiirtä pimeässä kellarissa. Ei edes ylimielinen lukka. Niinpä Hupihiiri astui rintakarvat pöröllään kohti tärkeän näköistä lukkoa. Hyvää päivää, herra lukko, sanoi Hupihiiri. Lukko tuntui heräävän. Se vilkaisi korkealta paikaltaan alas lattialle ja sen ainokaisesta silmästä kuvastui rajaton hämmästys. Kuka onneton uskaltaa puhutella minua? Se tuumi. Taisin sittenkin kuulla väärin, arveli se sitten ja rupesi tuijottamaan suoraan eteensä vastapäisen kellarikomeron lukkoa. Hyvää päivää, herra lukko. Kun joku sanoo hyvää päivää, vastataan päivää ja taas päivää. Se kuuluu hyvin tapoihin. Silloin lukko oikein hätkähti. Totta. Tahan se oli. Joku oli niin tavattoman röyhkeä, että uskalsi puhutella häntä. Mutta kuka? Kuka se nyt saattoi olla? Lukko terästi katseensa ja rykäisi kuuluvasti. Seis! Tunnussana kuka siellä? Hupihiirtä harmitti lukon tärkeys. Niinpä se hyppäsi korkealle ja karjaisi kaikin voimin. Minä olen Sillasäkuri Pum! Tiedätkö, että aion käydä juuri sinun komerossasi? Lukko hätkähti uudestaan. Nyt se jo aivan puhisi.
uhkailetko sinä minua, sinä, musta rääpäle? Kuule, ei kukaan ole vielä astunut minun komerooni, etkä tee sitä sinäkään. Niin et taida tietää. Minä katsos, olen lukko oven vartija. Olen muuten ankara, lahjomaton. Aivan minua naurattaa. Kun naurattaa, minä siis todistan sinulle. Sinä, lukko ovenvartija, yrität lumota vihaisella katsellasi, mutta se on tehoton, aivan tehoton. Näinhän minä selvästi, että sinä riiput liian korkealla. Varmasti sinut on naulattu siihen. Voi voi, et mitenkään voi ylettyä minuun. Etkä taida tietää, että ovessa on ilmareikä, juuri tarpeeksi suuri tällaista pientä otusta varten. Ja se ilmareikä on kaiken lisäksi oven alalaidassa. Niin, siitä minä pujaudan sisälle komeroon, etkä sinä mahda sille mitään. Röyhkeätä perijulkeata puhetta, voi mikä häpeä, mikä häpeä, lukko ovenvartija huusi. Minä herätän koko talon, minä herätän asukkaat, talon miehen, isännöitsijän, niin ja minähän herätän saiturin. Minä rupean hirveästi kolisemaan, minä kutsun kolinalla tänne kaikki. Poliisit, palokunnat, kaikki minä kutsun. Hukko oli aika vihainen. Oikeastaan se ei tiennyt, mitä se olisi sanonut. Mutta kun se ei muutakaan voinut, se rupesi hyppimään ja kolistelemaan ovea minkä jaksoi. Ja Hupihiiri nauroi. Se tiesi, ettei tuollainen kolina voinut kuulua kovinkaan kauaksi. Niin. Ja niin se ryömi ihan rauhallisesti sisään saiturin komeroon oven alareunassa olevan ilmareijän kautta. Mutta komeron lattialla seisoi oudon näköinen laite. Ai ai, Hupihiiri ei ollut nähnyt sellaista laitetta koskaan ennen elämässään. Siinä oli puulevylle kiinnitetty voimakas viritetty jousi. Ja keskellä oli herkullisen näköinen juustopala. Hyvää päivää, sanoi Hupihiiri. Kuka sinä oikein olet? Päivää, päivää. Olen loukkuhiiren pyydys. Olen muuten hurja tehokas. Yksikään hiiri ei ole mennyt ohitseni ilman iskua. Minä saan kiinni jokaisen hiiren. Mutta mikäs mustiainen sinä olet? Et ainakaan hiiri. Hiiri, en. Olen sillasakuri Pum ja tulin tervehtimään sinua. Hupihiiri sanoi ja naureskeli itsekseen. Ei loukku hiiren pyydyskään tuntenut häntä hiireksi, kun hän oli niin musta. Oletko sinä loukku hiiren pyydys yksinäinen? Kaipaat varmaan välillä seuraa, Hupihiiri tokaisi. Sanoi loukku hiiren pyydys mielissään. Kun sinulla nyt on noin valtavan hieno nimi, niin kyllä minä voin keskustella sinun kanssasi hetken. No niin, siis mitä sinä oikein teet täällä saiturin kellarikomerossa? Minä yleensä odotan ja sitten minä taas odotan. Ai jaha. No mitä sinä sitten odotat ja yleensä odotat? No minähän odotan typeriä hiiriä. Mitä varten? Uteli Hupihiiri. No koska hiiret juoksentelevat täällä isäntäni kellarissa, tärvelevät marjat, hillot, makkarat, juustot, mehut, omenat, likaavat, lattiat, laarit, purnukat. Valmiit! Paikoillanne! Pam! Mä tehokas oon ja vaarallinen. Mä jään asentoon, näin jännittyen. Ja uhrini nuo, mä houkutan luo. Avulla juuston herkullisen. Ja armoa en, nyt tunne mä lain. Ja nyt väijyen, mä odotan vain. Kun saapuu jo luo, mun hiireni tuo, niin mä silloin, bam, laukean. Mä loukko oon, hiiret saatan, mä turmioon. Mä loukko oon, kavala ansa, se sanottakoon. No katsos nyt,
Tässä edessä on palanen herkullista keltaista juustoa. Kun typerä utelias hiiri tulee ja haukkaa siitä, pang, vapautuu minun jouseni. Ja niin minä ponnahdan antamaan tunkeilijalle tosi kovan iskun. Ai ai. Vai niin, vai että sillä tavalla, sanoi hupihiiri. Ja samassa sen päässä alkoi vilistellä suunnitelmia. Ja yhtäkkiä se sai yhden suunnitelman hännän päästä kiinni, miten juustopalan saisi pois loukusta. Kuule, loukkuhiirenpyydys, kun sinä olet niin tehokas ja voimakas ja mahtava hiirten vihollinen, niin näyttäisitkö minulle, miten sinä oikein toimit ja miten se sinun jousesi oikein ponnahtaa? Niin minä vaan kysyn. Ja hupihiirellä oli viaton pikkuhiiren ilme. No se nyt on vähän vaikeata, kun siihen tarvitaan ainakin yksi typerä hiiri. Mutta ajat tässä kellarissa ovat huonontuneet. Täällä on nykyään niin vähän typeriä hiiriä, jotka voisivat avustaa esityksessä. Niin on, niin vähän typeriä hiiriä, ai. Mutta luuletko, että laukeaisit, jos minä pudottaisin suuren perunan sinun päällesi? Hupihiiri kysyi edelleen. En osaa vastata siihen. Kukaan ei ole sitä temppua vielä tehnyt. Enkä minä sitä paitsi ole mikään perunan pyydystäjä. Enempiä kyselemättä hupihiiri kiipesi perunalaarin reunalle, nosti sylinsä niin suuren perunan kuin se jaksoi kantaa, ja pudotti sen suoraan loukkuhiiren pyydyksen päälle. Sainpas kiinni, huudahti loukkuhiiren pyydys. Peruna oli hiiren pyydyksen iskusta haljennut kahteen osaan, ja juustopala oli singahtanut kauas lattialle. Nyt hyppäsi hupihiiri laarin reunalta alas ja riensi maistelemaan juustoa. Ai, miten hyvää tämä onkaan. Kuule, loukkuhiiren pyydys, voitko hankkia tätä lisää? Sillä tämä tuntuu sopivan mainiosti juuri minun pulleroiselle vatsalleni. Voisin käydä syömässä luonasi, sanotaan nyt vaikka joka perjantai. Iltapäivällä ennen päiväunia, sanoi hupihiiri. Kuinka sinä voit pitää juustosta, uteli loukkuhiiren pyydys ihan ymmällään. Juustohan on hiirten suurta herkkua. No katsos nyt, loukku. Minä narrasin sinua äsken, kun sanoin sinulle ihan sen hassun, sen sillasakurimaisen nimen. Minä olen oikeasti hupihiiri, koko tämän kellarin viisain hiiri. Silloin loukkuhiiren pyydys loukkaantui. Se tunsi tulleensa pahoin puijatuksi. Se olisi hypännyt, ponnahtanut ja iskenyt, mutta kun sillä ei ollut enää iskuvoimaa. Ja niin se puhisi, tuhisi ja harmitteli, mutta ei voinut enää sanoa sanaakaan. Mutta hupihiirellä oli hauskaa. Se tanssi hurjan tanssin loukkuhiiren pyydyksen ympärillä. Vihdoin sai loukkuhiiren pyydys puhelahjansa takaisin. Se huomasi oman voimattomuutensa ja tunnusti alistuneesti. Ja minä kun luulin, että kaikki hiiret ovat typeriä. Niin, minä taas tiedän, että tässä kellarissa on ainakin yksi typerä hiiren pyydys. Vastasi hupihiiri ja hypähti kevyesti ilmareijän reunalle ja huudahti. Näkemiin, loukkuhiiren pyydys. Ja kiitos herkullisesta juustosta. Älä sitten unohda hankkia sitä ensi perjantaiksi. Tulen silloin taas sitä maistelemaan. Eikäs me niin sovittu? Valmiit! Paikoillanne! Pam! Mä tehokas oon ja vaarallinen. Mä jään asentoon, näin jännittyen. Ja uhrini nuo, mä houkutan luo. Avulla juuston herkullisen, ja armoa en, nyt tunnen mä lain, ja nyt väijyen, mä odotan vain,
kun saapui jo luo, mun hiireni tuo, niin mä silloin, bam, laukean. Mä loukko oon, mä loukko oon, hiiret saatan, mä turmi oon. Mä loukko oon, mä loukko oon, kavala ansa, se sanottakoon. Hupihiri hyppäsi kellarin käytävälle. Katsoi lukko ovenvartijaa, kumarsi syvään ja sanoi. Hei sitten, ovenvartija. Lukko oli jo rauhoittunut ja unohtanut aikaisemman kiukun puuskansa. Ja se sanoi aivan ajatuksissaan. Hei hei. Mutta sitten se huomasi yhtäkkiä, kenelle se oli vastannut. Ja alkoi taas vimmatusti hyppiä ja pomppia ovea vasten. Minä vahtin tässä ja kiellän, kukaan saa nyt tulla, ei. Minä sen nyt kaikki tiedän, kukaan pääse ei ohitsein. Lukko oven vartija turhaan häiritä ei saa, olen lukko saiturin. Minä rosvot pois täältä estän, minä valvon hallin. Sen. Minä iskut ankarat kestän, minä uhkaan ja kolisen. Lukko oven vartijaa turhaan häiritä ei saa, olen lukko saiturin. Ja nyt voit itse laulaa mukana.